marsssia soihin. Jorma Uotinen on sille mukava, maukas ja mehukas. Sitten se solu on jakautunut vielä enemmän. Sitten me ollaan noussut 4 raajalle. Sitten me ollaan noussut 2 raajalle. Näitä 4-raajaisia on vituttanut, että mistä toi keksit on. Sitten kehitytty vähän enemmän. Tässä on Forssa. Sitten vähän enemmän. Ja lopulta oltu täydellisen ajattelevia ihmisiä. Laivalla 200 miljoonaa vuotta. Laivalla ja pikkujouluissa. Vittu 2,5 tuntia. Niin sama matka taaksepäin. Hyvä taiteella!